Attendees are in listen-only mode. Oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Galimatiaksen Miten kiinalaisia matkailijoita palvellaan oikein -nimiseen webinaariin. Webinaarissa ovat paikalla tänään meidän kiinalainen kielen ja bisneskulttuurin konsultti Jy Ramsey. Tervetuloa Jy. Hei, ni hao. Ja minun nimeni on Anne Bondarev ja toimin täällä Galimatiaksessa avainasiakaspäällikkönä ja nyt tämän webinaarin vetäjänä. Meillä on yleisön pyynnöstä toivottu, että Jyn esitys olisi englanninkielinen, eli kun me teemme tämän webinaarin tässä tänään, niin teen kysymykset suomeksi ja hän vastaa niihin englanniksi. Eli tässä nyt vaihtelee sitten erilaisia kieliä. Kyllä täällä varmasti vähän kiinan kieltäkin vilahtaa, kun kiinan kielen webinaarissa ollaan. Ihan muutama sana Galimatiaksesta ennen kuin aloitetaan varsinainen esitys. Eli Galimatias on toiminut kielikoulutusalalla jo 20 vuotta. Eli tänä vuonna meillä on syntymäpäivät ja vietämme sitä työn merkeissä. Ja etenkin näitä webinaareja meillä on tarkoitus aika paljon pitää. Sen lisäksi niin meillä on yrityksille ja yhteisöille kielikoulutuksia, kansainvälistymisvalmennuksia, joko uusille markkinoille suuntaaville tai sitten Suomessa monikulttuurisessa työyhteisössä toimiville. On viestintävalmennuksia, kielenhuoltoa ja sen lisäksi meillä on maahanmuuttajien kotouttamiskoulutusta ja käännöspalveluita. Eli tämän tyyppisellä asialla ollaan liikkeellä. Nyt samassa yhteydessä on ihan mukava kuulla, että ketä kaikkia muita meillä on tänään paikalla. Eli teille ilmestyy nyt tähän ruutuun tämmöinen pieni kysely. Ja siinä kysymyksessä käydään tai haarukoidaan, että millä alalla kuulijat työskentelevät. Ja valitkaapa sieltä teitä parhaiten kuvaava toimiala ja sen jälkeen painakaa se submit, jolloin se välittyy se vastaus tänne meidän järjestelmäämme ja sen jälkeen voidaankin katsoa sitten tuloksia. Mutta nyt sitten kysely sulkeutuu 3, 2, 1. Kiitoksia vastauksista ja tässä näkyykin, eli meillä on kaupan alalta 60% ja matkailun oheispalvelut, jota ei sen kummemmin siinä avattu, niin siellä on 40%. Eli tämän kaltainen kokoonpano meillä tänään on. Edellisellä kerralla olikin tuo majoitus aika edustettuna ja näin se vaihtelee aina sen mukaan, että missä vaiheessa kukin tätä kiinalaisten palvelua miettii. Nyt sitten me voitaisiin muutama fakta vielä katsoa tässä, että mitä kiinalaisista saamme usein mediassakin lukea. Eli kiinalaismatkailijoiden määrä on lisääntynyt noin 10% vuosivauhtia. Voi olla, että luku muuttuu ihan lyhyessäkin ajassa, että voi olla jo enemmänkin tällä hetkellä arvio. Mutta se, mikä on ihan varmaa, niin on, että kiinalaiset matkailijat käyttää Suomessa enemmän rahaa kuin minkään muun maalaiset matkailijat. Se oli ihan kirkkaasti enemmän kuin mitä esimerkiksi venäläiset muutama vuosi tai ehkä vielä viime vuonnakin käyttivät. Ja sitten yksi semmoinen tärkeä fakta on se, että kiinalainen odottaa saavansa hyvää toimivaa palvelua ja vieläpä omalla kielelläänkin jotkut sitä vaativat. Eli näistä lähtökohdista lähdetään käymään läpi tätä meidän webinaaria. Ja me teemme tässä vielä yhden pienen kyselyn, jolloin saadaan tietoa, että miten yrityksessä on valmistauduttu tai panostettu kiinalaisten matkailijoiden palveluihin. Eli ilmestyy kysymys ruudulle ja siellä on nyt 4 eri vaihtoehtoa. Voitte niistä valita parhaiten soveltuvan. Eli oletteko miettineet esimerkiksi koulutusta tai oletteko mahdollisesti palkannut kiinan kielen taitoisia työntekijöitä. Eli
Valitkaa näistä 4 teitä parhaiten kuvaava ja jälleen se submit. Ja kysely sulkeutuu 3, 2, 1. Ja tässä vastaukset, eli ei mitenkään on 4/4 ja jotakin koulutusta on myös 4/4 hankkinut ja 50%, eli puolet on palkannut kiinan kielen taitoisia työntekijöitä. Ja tämä suuntaus on varmasti nähtävissä lähivuosina. Eli meillä tämä ensimmäinen kysymys on, että millainen kiinalainen matkailijana on ja mitä pitäisi erityisesti osata huomioida. Ja Ramsey, ole hyvä ja kerropa tästä meille. Okay, so first of all, maybe we still have to look a few figures here. That at the moment there are about 28% of Chinese belong to the so-called middle class. And this is the group of people, they actually have money and they could afford go traveling abroad. The amazing thing is that from the last year, November 2015, the report, only 4% of Chinese people actually owns passport. So which means, and then our goal is actually to make, after 10 years, about 12% of Chinese people should have passport. So this is really a big piece of a cake. It's going to be even bigger than we thought, much bigger than we actually can imagine. So China is a very big country, and it's about 30 times bigger than Finland. So we can easily imagine China is just like whole Europe. So there are regional difference. The people from south and people from north, they behave very, very differently. People in north travel much less frequently than people in south. But this is not actually a negative thing. It's quite opposite because they travel very less. So everything when they come to Finland for is new and desirable. So it's very easy for us to convince them to open the wallet. And people in south, in fact, when they travel much more often, so they have a taste. They know how to compare. And then there are also age differences. So young people, they like to travel alone or in pair, individually. And then elderly people, they might be, because of the language barriers, they would like to travel in a group. When you are traveling in a group, then you could be easily influenced by the partner, so the group members. If one buys something, then all the group members will buy exactly the same thing. And Chinese elderly people, they have money and they can buy, and they also have a task because they are not only buying souvenirs for themselves, they also buy things for the family members, for the work colleagues, for classmates, even neighbors. And there are also goal difference. For example, people could come for educational tours and come for leisure to come visit Finland for a very nice piece of air what we can offer. And then also for investment, if we know our clients better, if we can prepare our battle better, actually we are getting much more closer to that piece of a cake. Kiitos Jy. Tässä oli mielenkiintoisia pointteja, että minkälainen kiinailija matkailijana on. Ja tuossa itselleni tuli mieleen, että todella ovesta, jos kauppaankin ryhmä tulee ja kaikki ostaa samaa tavaraa, niin tavaraa pitää olla jonkun verran tarjollakin ja erilaisia vaihtoehtoja sitten sen mukaan, että mikä kutakin ehkä ikäryhmää miellyttää. Hyvä. Mennään eteenpäin. Kysymys 2. Eli miten kiinalaisia voi parhaiten palvella? Tämähän on nyt tämä koko asian ydin, eli kiinalainen täytyy saada tuntemaan itsensä tervetulleeksi, jonka jälkeen hän viihtyy ja sitten viime kädessä käyttää myös sitä rahaa, joka on sitten meille tärkeää täällä palvelun tarjoajapuolella. Ja mitäs kiinalainen sitten arvostaa? Mitäs tähän sitten Jy? I would first of all say talk the talk. So the Chinese people, when they come here, so it's not everybody have the language skills and can communicate easily with us. So if we can actually training our staff, talk some basic Chinese,
or then it will be actually immediately bridge the gap. So when they feel, okay, you don't need to be, I think personally, don't even need to speak perfect or fluent Chinese. Some basic phrases already will play a very big role. So once they start to talk some Chinese, and the Chinese people immediately think that, okay, then your Chinese is close to my English level, and psychologically they will have a balanced and start to talk immediately, start to communicate immediately. And then the second thing is that to adopt Chinese pay methods. Chinese people use Union Bank card, Union Pay bank card. And this is actually the most popular bank card in the world. But unfortunately, Finland, very, very seldom you see in the shops or any facilities provide this method. Why is so important? That is because not all the Chinese people can apply a credit card, and they are not even interested. Not all the Chinese people interested or favorable to these credit cards. And then when they go traveling, they can only carry certain amount of cash. But with this Union Pay, that is actually directly linked to their bank account in China. So then there is no limit. They are using their money, but just fine in China. So this is a very, very important method, important terminal. Yes, Anne. Mites sitten, onko jotain tämmöisiä Kiinan kulttuuriin liittyviä asioita, ruokaan liittyviä asioita, tai arvostavatko he erityisesti sellaisia? Yes, when it comes to the food, and I think Chinese people always love their Chinese food. Unfortunately, many Finnish people actually ask me why the Chinese tourists come to Finland. The first thing is looking for a Chinese restaurant. Why they can't try our own local delicacies? But the thing is, Chinese always think their cuisine is the best in the world. And they don't actually think it's so wise to travel all the way to somewhere to taste some food which is not as good as their own. So it will be wise that in the restaurant, maybe add in a few Chinese touch. Maybe the food menu can add in a few Chinese dishes, or especially breakfast, because the breakfasts are considered the most important meal in Chinese culture. So if we can provide some Chinese congis, Chinese pickles, doesn't cost so much, but immediately give a beautiful touch. And I'm sure all the Chinese people will just go for it. And then I think this hierarchy is also very important in Chinese cultures. When Chinese people, unfortunately, we are very noisy group. We are noisy tourists, and then we don't even know how to queue up. That's the truth. But the point is that when a huge group of Chinese suddenly in front of you talk very loudly, then you actually really lost who should I serve first. Then the easiest way will be that pick up someone who is an elder person in the group. Although he's not right in front of your face, he's right behind, but then you pick him up first and serve him right away, then I'm sure every Chinese will be patiently wait for after his turn, then the next one. So this hierarchy is very important. Kiitoksia Jy. Jos seuraavaa kysymystä katsomme, eli mitkä on kiinalaisten erityiset kiinnostuksen kohteet, niin nouseeko siellä nyt esille jotain lifestyleen liittyvää tai jotain tämmöistä? Sorry. Lifestyleen liittyvää, että terveydenhoitoon. Yeah, exactly. This and all these facial care products, Chinese people are crazy about it, and the people are trying to come to Finland to buy all these luminaire. It's just amazing how much people are actually come directly looking for our Finnish products, because they are very special, and then they are compare what we have in Finland, or compare the price in Finland and compare what we can get in China is basically 30% or 50% cheaper. Se on jo aika paljon. It's a lot of money, because we have every single important item in China, you have to pay import tax.
which is 10% and then 17% of VAT. And then when they come here to Finland, they buy things, they are not only sort of cheaper in that sense, they also get a duty free. So it's even cheaper. So the price is definitely something very interesting. And then the specialties that only Finland can offer. And it's not good enough for me, I think, that designed in Finland. I think things designed in Finland, made in Finland, it's just something so attractive for Chinese because that you cannot get anywhere else in China. Mielenkiintoisia pointteja jälleen. Jos mennään eteenpäin ja katsotaan vähän tämmöisiä do's and don'ts, eli mitä kiinalaisten kanssa toimiessa pitäisi toisaalta välttää ja toisaalta mitä pitäisi vähintään tehdä, niin mitä tällaisia keskeisiä asioita voisi olla, Jy? And I think there are a lot of parts that we can pay special attention to. But for example, feng shui is definitely a very interesting topic. Like say these hotels, they can actually design the room, a few rooms just for the Chinese clients, just strictly according to feng shui. Because feng shui is a so small thing. But we just, for example, we just make a very small example here. Bed. In front of our bed should never be a mirror. The reason is that will reflect all your luck away. So then Chinese people immediately, when they look at the brochure of the hotel, the first thing is look if there is a mirror actually set up in front of the bed. So this is a very important thing. And then for example, numbers also play very, very important part in the Chinese culture. Let's say number 4. In the Chinese, many cities, we don't even have a 4th floor. The 4th floors, if there is a 4th floor, the 4th floor's apartment is always the cheapest. So because number 4 means death. So such small things that will actually really play very, very big role in the Chinese people's life. Tästä tulee mieleen, että joitain suomalaisia hotellihuoneita voisi varmasti jopa sisustaa sitten kiinalaisten makuun ja katsoa vähän, että mihin laittaa peilit ja mihin laittaa jotain muuta, että kiinalaiset sitten tuntisivat olonsa tervetulleeksi ja mukavaksi. Ja ilmeisesti kuitenkin kiinalaiset jonkun verran etsivät jo netin kautta hotelleja, eli siellä olevissa kuvissahan jo näkyy suoraan, että miltä ne näyttävät sitten ne itse huoneet. Exactly. Hyvä. Mutta hei, sitten tehdään pieni kysymys tässä, eli osaako joku henkilökunnastanne Kiinan kieltä, edes perusteet, eli että on edes vähän opiskelua ja osaa tervehtiä, sitä lähinnä tarkoitetaan, niin kyllä tai ei, ja sen jälkeen painakaa se submit, niin katsotaan 3, 2, 1, kysely sulkeutuu, ja tässä on tulokset, eli kyllä 80% ja ei on 20%. Ja tämä on itse asiassa johdantoa sille, että kysymyksessä 5 käydään läpi vähän näitä perusfraaseja, joita kannattaisi opetella. Mitä ne mielestäsi, Jy Ramsey, ovat? Yeah, so exactly this kind of basic phrases of greetings, it will be definitely important to know. And then numbers, perfect pronunciation, because the number is so important in my mind. Numbers are so important, and then directions, because if you are working in the tourist information, how to give direction according to Chinese way. So it's also a very a key point. And then the basic knowledge of the product, because some of these products are so, like all the vitamins and all these minerals, they need to be in Chinese, then the Chinese people will understand it. So be able to say something of your own product in Chinese will be very, very worth of trying. Joo, hyvä juttu. Mennäänpä kysymykseen
6. Eli tämä on varmasti hyvinkin mielenkiintoinen kysymys osallistujienkin joukossa, koska suurin osa edustaa jotain palveluyritystä ja halutaan, että kiinalaiset vierailevat kaupassa tai jossain muussa palvelupaikassa. Eli miten kiinalaiset matkailijat löytävät liikkeesi? Mitäs Jy tähän on sinulla sanottavana? Actually, I just read an article this morning. It says about 83 to 86% of Chinese tourists, they do research before traveling. So they have already know where they want to go. They are very efficient, and so how they found all this information, it's through these 3 certain ways. One is Sina Weibo. Sina Weibo is our blogger. So once you register there, and when you publish one article, within 1 day, easily you can get 300 million readers. This is a very powerful tool. And the second one is WeChat application. WeChat application is it's installed in the mobile phone. And China is currently the world's biggest mobile phone or smartphone market. So average Chinese people, 3.5 hours are staring the telephone, look at this WeChat. So you can see how many information they can get. And then this e-magazine. And we have, because Chinese people, they are the new, they just start traveling. They don't have any brand awareness. They don't have any brand loyalty. So any information give to them immediately becomes like so important. So how you actually, people read magazines. We call this e-magazines, like Shanghai Travelers Club. It's a magazine's name. This magazine teach Chinese people how to select brand, how to go abroad to look for different brand. So if you can get your brand on that magazine, then you are really getting closer to success. So this is 3 very powerful methods. Tästä huomaa hyvin sen näistä Sina Weibosta ja WeChatista, että ne on kuitenkin kiinalaisia sovelluksia ja välineitä. Eli täällä ei mainittu Facebookia, Twitteriä, Googlea, eli täytyy olla näkyvillä kiinalaisissa hakukoneissa ja näissä erilaisissa sovelluksissa. Exactly. Hyvä. Tässä meillä oli tämmöinen nopea katsaus tähän kiinalaisten matkailijoiden palveluun ja miten heitä voidaan palvella oikein. Ja tässä sitten meillä tuli ihan pintaraapaisu tässä Jy Ramseyn kertomana ja nyt sitten oikeastaan kannattaa miettiä seuraavia steppejä, eli miten tästä eteenpäin. Kausi on parhaimmillaan ja kiinalaisia matkailijoita tulee koko ajan enemmän ja enemmän, niin meillä on tähän tämmöinen valmis polku, että ilmoittaudu Galimatiaksen Kiinan tietoiskutyyppiseen koulutukseen. Meillä on ensi viikolla 13. ja 15. päivä muutaman tunnin mittaiset osiot, joissa käsitellään näitä edellä mainittuja asioita. Siellä opitaan asiakaspalvelun perusfraasit. Sen jälkeen pitää ottaa opittu käyttöön ja alkaa palvella kiinalaisia sillä tavalla, jota he odottaa ja arvostaa. Ja se, mikä vielä kiinalaisiin liittyy, niin he kyllä suosittelevat. Mikäli he ovat tyytyväisiä, he kertovat laajalti. Eli puskaradio alkaa käydä, eli kyllä kiinalainen muistaa kertoa eteenpäin, että mistä sai hyvää palvelua, ja hän ohjaa sinne sitten sen lukuisan joukon ihmisiä, muun muassa niitä, kenelle hän myös ostaa niitä suveniireja tai matkamuistoja, niin hän varmasti kertoo, että mistä hän on ne löytänyt. Ja yksi, mitä kiinalaiset ilmeisesti myös aika paljon tekevät, niin ottavat valokuvia. Eli se on heille hyvin tärkeää, että he haluavat, että jää muistoja matkailusta. Hyvä, mutta kaikille kiitoksia mielenkiinnosta webinaariin ja toivottavasti tapaamme näissä kiinalaisissa merkeissä ja mikäli teillä on kiinnostusta näihin koulutuksiin tai muuten näihin kiinalaisiin, niin voitte olla minuun yhteydessä, niin pohdiskellaan yhdessä,
mitä voisitte palvelunne eteen sitten tehdä. Ja kiitoksia Yu Ramsey, xie xie nin. 谢谢你。